I should have stayed gone. I should have stayed gone. Marko Kovalainen, onnittelut kolmannesta sijasta. Mitäs päivä on mennyt? Kiitos, joo. Että vähän heikko päivä, olet ollut kipeänä koko päivä. Että voimat oli aika vähissä, mutta kolmas sija oli ihan jees. Että tästä on hyvä jatkaa. No, miltäs uusi formaatti tuntui? No toi formaatti oli kyllä toimiva systeemi. Että niin kuin mä äsken tuolla sanoin jo, että tässä on kyllä ihan mahdollisuus tehdä maailmanluokan showta tänne. Mutta noita ratoja pitäisi vähän parantaa, tehdä haastavuutta niihin lisää. En tarkoita mitään täydellistä superkosottaa, mutta jotain pitäisi keksiä noille suorille tuolla, missä ei ole mitään. Millä mielellä mennä seuraavaan osakilpailuun? No voitto mielellä tietysti, se on Hyvinkäällä mun kotikisa, tulee paljon kavereita sinne ja katsotaan mitä tapahtuu, mutta totta kai aina yrittää voittaa, se on kilpaurheilun päätarkoitus. Miten sä oot aikonut valmistautua sinne? Ei me mitään ihmeellistä, treenaillaan tuossa vaan ja yritetään saada itsensä kuntoon. Mitkä tavoitteet Vantaan EM motocross-osakilpailussa? Toivottavasti oltaisiin podiumilla, mutta se on niin pienestä monesta asiasta kiinni, että se on hyvä päivä ja kaikki kondissa on hyvä, pyörä toimii, ukko toimii, hyvät startit, niin kaikki on mahdollista. Kiitos haastattelusta ja onnittelut vielä. Kiitos. No niin, meillä on nyt haastattelussa Harri Kullas. Onnittelut toisesta sijasta. Mitäs päivä meni? No hyvin, se lähti alkuerästä, lähti onnistua siinä, että heti siellä voitin sen ja pääsin heti ekana valitsemaan puomiin. Ja se oli tärkeä täällä, että lähtö on tosi tärkeä, kun oli lyhyt rata ja aika yksilinnäinen, niin sai hyvä kyllä puomipaikan, mutta ei lähtö oikein ihan mennyt nappiin, että se puomi oli vähän nousi keolla, mutta ihan siinä pääsi heti toiseksi Antin perään peesiin ja yritin koko ajan ajaa sen perässä ja välillä yritin ohikin, mutta ei millään löytynyt sitä paikkaa. Ja milläs mielellä sitten tuonne seuraavaan osakilpailuun? No hyvillä mielellä, että reeniä vaan nyt alle ja yritetään voittaa Antti ensi kerralla. Ja mitkä on sun tavoitteet tuonne Vantaan MM ja EM motocross osakilpailuun? No kyllä mä lähdin sitä podiumia hakemaan. Se on tullut tuolla Euroopassa jo yhden kerran tänä vuonna kotiradalla, niin kyllä mä yritän sinne podiumille. Mitäs seuraavien kuukausien aikana, miten aiot valmistautua seuraaviin osakilpailuihin? No siihen superrossiin mä erityisesti nyt
yritän petrata noita ohituksia ja yritän ajaa eri linjoja. Ei muuta kuin reeniä vaan enemmän alle, että ajoa ja fyysistä kuntoa alle. Pakko se on enemmän reenata, ei muuta sitä, muuta ei tule tulosta. Onnittelut toisesta sijasta. Kiitos. Meillä on tänään päivän voittaja Antti Pyrhönen täällä. Mitäs päivä meni? Hyvin meni, kiitos, että oli hyvät kisat ja saatiin Harrinkaan luotua tosi tiukka kisa ja kamppailu. Ja se on suomalaiselle motocrossille, mikä elää tällä hetkellä muutenkin nosteessa, niin hyvä asia, koska on luotu tämä lajiryhmän puolesta ja Moottoriliiton toimesta uusi sarja, niin ei ole mitään muuta kuin positiivista sanottavaa tästä päivästä. Että hieno homma. Aivan. Mitäs mieltä olit tuosta radasta? No, rata oli kaikille sama, että tietenkin siinä pystytään tekemään pieniä parannuksia ja niin edespäin, mutta Vantaan Lavangon rata on nyt just täysin uudistettu ja tähän tapahtumaan supercross-tyyliseen, niin se oli oikein oiva, mutta meillä tulee olemaan täällä MMOssa kilpailu kuukauden päästä, niin siihen joudutaan tietenkin tekemään muutoksia. Ja milläs mielellä sitten seuraavaan osakilpailuun? Tosi hyvällä fiilikselle. Tästä jäi tosi positiivinen maku ja ajo kulkee ja meillä on tosi tiukka kisarupeama tässä edessä, mutta mä uskon, että mä kestän tämän myllytyksen ja pystyn ajaa joka viikonloppu lokakuuhun saakka kilpaa. Minkälaista valmistautumista? Tosi kova reeni, että mä reenasin tällä viikollakin, niin me tultiin maanantai-tiistain välisen yönä tänne Suomeen lentokoneella ja mä reenasin 3 päivää tosi tiukkana ja nyt oli tää kisa ja huomenna jatkuu treenit ensi viikonloppu MM:ää varten, että ei ole mitään, että ihan tiivistä työtä ja kilvana jo. Ja mitkä tavoitteet on Vantaan MM-EM motocross-osakilpailussa? Mä oon tänä vuonna ollut palkintopallilla ja voittanut erän ja mä elän tällä hetkellä mun suurta unelmaa, eli mä oon maailmanmestaruuskamppailussa mukana, niin mä yritän ne toiveet ja sen unelman pitää elossa ja myös yksi tosi suuri unelma olisi voittaa sitten molemmat erät tai voittaa kokonaiskilpailu, eli se GP. Ja jos se tapahtuisi kotiyleisön edessä, niin mikä sen parempaa olisi? Joo, kiitos haastattelusta ja onnittelut vielä voitosta. Joo, kiitos.